Tervetuloa kuuntelemaan tätä kolmatta videoklippiä. Eli tällä videoklipillä käsitellään toimintaympäristön muokkaamista. Hieman orientoidutaan siihen, että mistä näkökulmasta tätä asiaa käsitellään, ja sitten puhutaan ympäristön muokkaamisen tekniikoista, käsitellään sosiaalista tukea yhtenä ympäristön muokkaamisen näkökulmana, ja sitten lopuksi jutellaan hieman terapeuttisista lähestymistavoista ja hieman esimerkkejä siihen liittyen sitten siellä lopussa. Green-Geo-toiminnan elementit ja edellytykset. Eli olen ottanut tähän jälleen tämän Green-Geo-toimintatapaa kuvaavan käsitteellisen kuvion. Ja se, mistä näkökulmasta nyt minä puhun, niin minä puhun tästä toiminnan näkökulmasta. Eli siitä, että miten ympäristö mahdollistaa, tukee ja estää ihmisen tätä toimintaa. Ja siitä, että miten nyt sitten voimme lähteä muokkaamaan sitä ympäristöä, joka tässä tapauksessa sitten saattaa olla se luonto, niin miten sitä voidaan lähteä muokkaamaan, jotta tämä toiminta sitten mahdollistuisi. Terapeuttinen ympäristö koostuu sen ympäristön sijainnista, eli onko se metsä vai järvi vai navetta vai onko se terapiatila tai toimitila, missä toimitaan, siellä olevista esineistä ja siellä olevista ihmisistä. Tavanomaisesta ympäristöstä voidaan muokata terapeuttinen miljöö, joka mahdollistaa sitä toimintaa, mitä on ajateltu tai mikä on asiakkaan tavoitteena, tai sitten se edellyttää tietynlaista toimimista asiakkaalta, tai sitten se houkuttelee johonkin haluttuun toimintaan. Ja tämä muokkaaminen, kun sitä lähdetään tekemään, niin sen tulee aina liittyä asiakkaan tai asiakasryhmän tarpeisiin ja tavoitteisiin, ja asiakkaiden tulisi olla tietoinen siitä, että mitkä ne tavoitteet on, mihin nyt tällä muokkaamisella tai tällä palvelulla sitten pyritään. Ja sen muokkaamisen kautta pyritään hoidon tai menetelmän tarjoamiseen tai sitten sen suoriutumisen lisäämiseen. Muokkaaminen kohdentuu usein fyysiseen ympäristöön, mutta sosiaalisen ympäristön muokkaaminen on erittäin tärkeää ja sitä ei kannata unohtaa. Itse ohjaajana ja sitten muut ryhmäläiset muodostaa sen sosiaalisen ympäristön siinä mahdollisesti sen Green-Geo-toiminnan aikana. Itsensä käyttäminen ohjaustilanteessa on tärkeää ja tähän te paneudutte sitten toisilla opintojaksolla. Ja muiden ryhmäläisten hyödyntäminen tai heidän ohjaamisensa siinä tilanteessa taas vaikuttaa sitten yhden yksilön toiminnan mahdollisuuksiin ja joko estäen tai mahdollistaen sitä. Olen käyttänyt tässä tällaista Padillaa lähteenä, joka tarkastelee kulttuurista ympäristöä, niin hän tuo esille sen, että kulttuurisen ympäristön muokkaaminen tällaisessa kuntouttavassa tilanteessa on haasteellista. Ja hän korostaa, että se, että mikäli me työskennellään asiakaskeskeisesti, niin silloin me päästään lähelle sitä kulttuurisen ympäristön muokkaamisen mahdollisuuksia. Eli tarjotaan asiakkaalle merkityksellisiä ja tarkoituksenmukaisia toimintoja ja tekemistä ja otetaan huomioon asiakkaan kulttuuritaustan suunnitellessa sitä tekemistä. Muun muassa sosiaaliset traditiot, sukupuoli ja ikä, sopivuus, uskonto, sen tuomat rajoitukset ja mahdollisuudet. Kieli on keskeinen osa tätä kulttuuritaustaa, sosioekonominen tausta, arvot liittyen vuorovaikutukseen ja terveyteen ja kehoon. Eli nämä meidän tulisi huomioida, kun mietitään sitten sitä ympäristön muokkaustakin kulttuurisesta näkökulmasta. Muutama sana ympäristön muokkaamisen tekniikoista, ja tällä tarkoitan nyt välittömän ja lähiympäristön muokkausta. Poistaminen, lisääminen, muuttaminen, sijoittelu, voisi olla tuossa parempi sana kuin sijoittaminen, ja rikastuttaminen ovat niitä tekniikoita, joilla me voidaan sitten lähteä sitä ympäristöä muokkaamaan. Poistaminen tarkoittaa sitä, että otetaan pois häiritsevät ja ei-halutut sisällöt tästä toimintaympäristöstä. Lisääminen tarkoittaa, että tuodaan sinne jotakin lisää, tuodaan lisämateriaalia, esineitä, taikka sitten tieto on myös se, mikä tulee käsitellä ympäristön muokkauksena, että tuodaan sinne tietoa eri muodossa siihen tilaan, missä toimitaan, ympäristöön, jossa toimitaan.
Muuttaminen tarkoittaa sitä, että muutetaan käytettäviä esineitä ja materiaaleja ja sitä kautta pyritään sitten saamaan aikaiseksi sitä haluttua tavoitetta. Esimerkiksi vaikka muokkaamalla painavampia työkaluja tai niin poispäin. Sijoittelulla tarkoitetaan sitä, että esineet ja materiaalit sijoitetaan suhteessa toisiin ja suhteessa tähän toimijaan, tähän asiakkaaseen niin, että se houkuttelee sitten haluttuun toimintaan tai edellyttää tältä ihmiseltä jotakin tiettyä toimimistapaa tavoitteen mukaisesti. Rikastuttaminen ja kohentaminen tarkoittaa sitä, että ympäristön ulottuvuuksia pyritään parantamaan ja käyttäjän tarkkaavaisuutta suuntaamaan haluttuihin kohteisiin. Sosiaalinen tuki on yksi ympäristön muokkaamisen näkökulma. Ja sosiaalinen tuki voidaan jakaa muun muassa tällä lailla kuin BAS kumppaneineen on jakanut. Eli he ovat jakaneet sosiaalisen tuen viralliseen sosiaaliseen tukeen ja epäviralliseen sosiaaliseen tukeen. Virallisen sosiaalisen tuen he katsovat tarkoittavan erilaisia palveluita ja ohjelmia, joiden kautta tulee sosiaalinen tuki. Ja sitten epävirallinen sosiaalinen tuki on heidän mukaansa perheiden ja ystävien tarjoama sosiaalinen tuki. Molemmissa näissä muodoissa on olemassa erilaisia tuen tarjoamisen muotoja tai tapoja, ja he ovat jakaneet nämä tällainen karkeasti 3, eli tiedon jakaminen, konkreettinen avustaminen ja emotionaalinen tuki. Tiedon jakaminen tarkoittaa sitä, että ohjataan, neuvotaan, annetaan vihjeitä ja vinkkejä, ja tämä nähdään olevan tärkeää selviytymiselle. Ja sitten, että jos on sairastunut tai toimintakyky on heikentynyt jostain syystä, niin sille palautumiselle. Konkreettinen avustaminen voi pitää sisällään erilaisia materiaaleja ihan selkeästi, että voidaan käyttää apuna, tai sitten palveluja, eli voidaan toimia avustajana, ja tämä palvelu tarkoittaa sitä. Eli avustaminen ja auttaminen. Ja BAS-kumppaneinen korostaa sitä, että ihmisen hyvinvoinnin ja terveyden näkökulmasta tämä konkreettinen avustaminen tulisi olla se viimeinen vaihtoehto. Eli ensiksi tulisi pyrkiä tarjoamaan tiedon jakamisen ja emotionaalisen tuen kautta keinoja selvitä siitä elämästä ja sitten tämä konkreettinen avustaminen 3. vaihtoehtona mukaan silloin, kun se on välttämätöntä. He perustelevat tätä sillä, että tämän konkreettisen avustamisen kautta ihminen menettää pätevyyden tunnetta omassa elämässään ja se, että myös tämä avustaja saattaa olla usein se lähiomainen, joka sitten saattaa kuormittua siinä tilanteessa. Emotionaalinen tuki tarkoittaa sitä, että henkilö voi kokea olevansa kuuluvansa toisten ihmisten kanssa samaan ryhmään, olevansa osa ryhmää, kuuluvansa johonkin, eli on tämmöinen vahva yhteenkuuluvuuden tunne. Ja tämä emotionaalinen tuki, sitä tarjoaa usein perheenjäsenet, mutta myös se ryhmä, jossa ollaan, niin on tutkimusten mukaan todettu olevan erinomaisia tarjoamaan emotionaalista tukea omille ryhmäläisilleen. Ja tämä emotionaalinen tuki on erittäin tärkeää, ja tämä BAS-kumppaneineen korostaa sitä, että omaisten ja lähihenkilöiden osalta tämä emotionaalisen tuen merkitys on suuri, ja meidän tulisi palveluntarjoajina ja tuottajina huomioida se, että me emme edellyttäisi näiltä omaisilta ja lähihenkilöiltä välttämättä muunlaista tukea kuin tätä emotionaalista tukea. Ja he viittaavat juuri tähän konkreettiseen avustamiseen, että me ei niin kuin meidän palvelujen kautta vaadittaisi sitä, että se omainen toimii konkreettisena avustajana, ellei se näin luontaisesti heillä sitten jo ole. Kun sosiaalista tukea mietitään osana ympäristön muokkaamista, niin on mietittävä sitä, että missä kohdin avustetaan, miten ohjataan ja missä kohdalla annetaan tilaa ja aikaa sille emotionaaliselle tuelle, mahdollistetaan sen ryhmän aikana se emotionaalinen tuki. Positiivisuus, supportiivisuus, avuliaisuus ovat niitä keskeisiä asioita, joiden kautta tämä sosiaalinen tuki sitten parhaiten saavuttaa sen kohteensa.
Sitten lyhyesti erilaisista terapeuttisista viitekehyksistä. Green-Care-toiminnassa saattaa aika useinkin olla sellainen tilanne, että siellä työskennellään työparina. On esimerkiksi eläimen omistaja ja sitten terapeutti tai sosiaali- ja terveysalan ammattilainen, joka tulee oman asiakkaansa kanssa tilanteeseen. Ja silloin on tärkeää, että tämä työpari tietää ja on yhteisymmärrystä siitä, että mihin pyritään, mikä on se tavoite, mutta myös se, että millä keinoin, mikä on se viitekehys, josta työskennellään kohti tavoitetta. Tässä muutama esimerkki erittäin lyhyesti näistä viitekehyksistä ja miten ne vaikuttavat sitten ympäristön muokkaamiseen. Ensimmäisenä on biomekaaninen viitekehys, jossa halutaan saada aikaan tiettyä liikettä ja tiettyä asentoja esimerkiksi asiakkaalle. Niin silloin ympäristöä muokataan siitä näkökulmasta, että ne liikkeet ja asennot mahdollistuisi. Työkalut, reitit, valitaan se maasto ja niin edelleen. Ajatellen, että mikä on sen ihmisen liikkeen ja asennon osalta se tavoite. Tähän kuuluu myös voima vahvasti mukaan. Neurokehityksellisessä viitekehyksessä pyritään tukemaan keskushermoston kehittymistä ja silloin pyritään ympäristöä muokkaamaan niin, että halutaan tietynlaista asentoa, tietynlaisessa asennossa toimimista, tuetaan symmetriaa, kehonpuoliskojen yhteistyötä ja siihen vaikuttaa sitten vahvasti, että miten me sijoitellaan esineet, miten me mietitään tämän asiakkaan sijainnin siinä meidän toimintaympäristössä ja miten me ohjataan sitä itse tekemistä. Kognitiivisessa viitekehyksessä viitekehyksen kautta pyritään vaikuttamaan kognitiiviseen prosessointiin ja silloin keskiöön tulee miettiä ympäristöön muokatessa, että miten tieto tarjotaan, onko se olemassa kirjoitettuna kuvallisena, viitotaanko, onko se manuaalisesti ohjattuna henkilön, siis ohjaajan kautta tulevana vai miten toimitaan. Ja esineiden sijainnit suhteessa toisiin, esineiden välinen sijoittelu ja sitten tämän toiminnan ja esineiden välinen yhteys nousee keskiöön, joka pitää huolellisesti suunnitella ja miettiä. Tekemisen tulisi tarjota tutkimisen ja etsimisen mahdollisuuksia, jotta voitaisiin kognitiivisen toiminnan prosesseja sitten tukea tämän Green-Care-toiminnan kautta. Hahmotuksellisen viitekehyksen mukaisesti sitten, jos työskennellään, niin pyritään tukemaan sitä, että asiakkaan hahmotuskyky ja taidot vahvistuisivat. Ja silloin meidän pitää siinä ympäristön muokkaamisessa sitten miettiä, että miten tämä ympäristö mahdollistaa näiden erilaisten elementtien hahmottamisen ja tunnistamisen ja miten me voidaan sitten niiden materiaalien valinnalla ja muokkaamisella vaikuttaa siihen, että tämä esimerkiksi erottelukyky sitten vahvistuisi. Sensorinen viitekehys tähtää siihen, että sen palvelun myötä pyritään tarjoamaan mahdollisimman monipuolisesti tai rajatusti sensorista ärsykettä tämän ihmisen tavoitteiden mukaisesti, mikä toiselle ihmiselle halutaan sitä rikastuttaa ja lisätä, toisella ihmisellä halutaan rajata, poistaa, opetella sitä sensorista sietämiskykyä. Ja silloin joutuu miettimään tarkasti sitä sekä ympäristön valintaa, äänen, visuaalisten stimulusten, tuntoaistin, hajun, maun ja niiden kautta, että kuinka tämä sopii tälle ihmiselle ja miten me voidaan sitten sitä joko poistaa tai tuoda tai rikastuttaa. Sosiaalisen viitekehyksen näkökulmasta pyritään tukemaan kommunikaatiota ihmisten välillä ja silloin kiinnitetään huomiota siihen, että miten me esimerkiksi ohjataan ryhmäläiset istumaan tai olemaan siellä ympäristössä niin, että kommunikaatio vahvistuisi. Opetuksellisen viitekehyksen näkökulmasta pyritään tukemaan oppimista ja silloin kiinnitetään huomiota siihen, että ympäristö antaa oppimiselle mahdollisuudet ja erityisesti ympäristön tarjoumiin kiinnitetään huomiota, jotta siellä olisi sitä opittavaa elementtiä mukana ympäristössä. Tässä hyvin lyhyesti viitekehyksistä. Luento päättyy tähän. Kiitos.